No, henkilöbrändin kiteytystä, mitä se oikeastaan on? Se tiivistää käytännössä sen henkilön edustaman asian. Eli siihen kuuluu persoonallisuus, se mitä me näytetään siitä ulospäin, ja ulkonäkö, niin kuin esimerkiksi pukeutuminen, sit muut tavallaan niin kuin asiat, mitä me kannetaan mukana. Siihen kuuluu myös käyttäytyminen ja miten ilmaisee itseään. Ja läheisestihän se liittyy maineen hallintaan. Ja se on myöskin semmoinen niin kuin tietoinen valinta alkaa kehittää sitä omaa henkilöbrändiä. Eli käytännössä sitä, että minkä vaikutelman annan itsestäni muille, niin se on tavallaan henkilöbrändäyksen lähtökohta. Se samat kysymykset, mitä me ollaan tuttu omassa työssä käyttämään niin kuin tuotebrändien tarkasteluun, niin ne sopii hyvin myös tähän niin kuin henkilöbrändin tarkasteluun. Ja kun luo henkilöbrändin, niin ihan samoin kuin tuotebrändilläkin, niin pitää miettiä sitä kohdeyleisöä, eli kelle suuntaan sen sanoman. No, jokainen meistä voi olla siis henkilöbrändi. Eli tuossa äsken juteltiin siitä, että suomalaiset usein ajattelee, että joku semmoinen egoistisen persoonallisuuden ilmentymä tai joku semmoinen narsistinen niin kuin toinen sivupersona. Eli käytännössä ei. Eli meillä voi olla niin kuin työelämässä oma henkilöbrändi ja kannattaisikin olla. Sitten meillä voi olla vapaa-ajalla toinen henkilöbrändi, mutta aika tyypillinen niin kuin tilanne, milloin henkilöbrändiä ruvetaan luomaan, on se, että työelämä vaatii meiltä sitä. Tai sitten voi olla niin, että yhtä henkilöbrändiä niin kuin ympäröi sellainen niin kuin heimo, vaikka niin kuin just Gustavsbergin tämmöinen niin kuin fitness-heimo niin kuin rakentuu siihen ympärille, ja se aikaansaa sitä ryhmäkuuluvuuden tunnetta. Ajallisesti voidaan nähdä, että missä ennen oli tämmöisiä niin kuin isoja julkkiksia ja ihailtiin vähän kaukaa, niin nytten oikeastaan kuka tahansa, joka systemaattisesti haluaa alkaa luoda itsestään henkilöbrändiä, niin voi käytännössä tulla julkkikseksi. Ja sen mahdollistaa just tämä digitalisoituva maailma. Eli alat vaan luoda siellä systemaattisesti itsestäsi tietynlaista. Valitse oikea kanava. Eli meillä näyttäytyy vähän erilaisena, onko tämmöinen Twitter-henkilöbrändi tai onko sitten niin kuin painottunut vaikka Instagramiin. Eli onko tärkeämpää näyttää itsestään niin kuin kuvia vai haluaako mieluummin niin kuin lyhyitä sanallisia yhteenvetoja antaa. Niin sen perusteella ja sitten olla reaaliaikaisesti läsnä. Eli aikaisemmin niin kuin tämmöiset isot julkikset antaa lausuntoja, tulee haastatteluja niin kuin, ja silloin tällöin painetussa mediassa, mutta nyt henkilöbrändi voi milloin tahansa viestittää itsestään jonkun asian, mitä hän kokee oleellisena reaaliaikaisesti.